Petteri Villanen, tervetuloa Kiekko Vantaaseen. Kiitos paljon. Sopimus Kiekko Vantaan kanssa tehty, millä mielin sä puet ensi kaudella Lohipaidan ylle? Tosi, tosi hyvillä fiiliksillä, että venaa jo, että treenit ja pelit alkaa, kun vaikka ne vähän aikaa sitten vasta loppukin, mutta tässä on tosi odottavaiset tunnelmat. No sulla hieno kausi takana plusia on kanssa SM-hopeaa ja tehokas se onkin henkilökohtaisesti, niin puhuta sitä omalta osalta ja vähän joukkueena. No siinä oli tosi iso rooli mulla viime vuonna ja siinä odotettiinkin tulosta, niin pystyi pelaamaan aika hyvää tasaisen kauden siinä tekee tulosta ja joukkueena pystyttiin sitten hyvin kasvaa kauden mittaan ja lopulta hopeata jäi vähän loppurutistus tekemättä, mutta se oli hyvä kausi koko joukkueelta. Pelasit siinä tosiaan Roni Hirvosen ja Veeti Miettisen kanssa. Oli aika jäätävä, hyvä kolmikko siinä. Minkälaista siinä oli pelata? No siinä oli tosi hyvä pelata. Et hyvin nuoria poikia, niiden kanssa oli kiva pelata. Meillä oli aika samanlainen näkemys pelistä, niin siinä oli kemiat kohdalla. Minkälaisia vahvuuksia sä Kiekko Vantaaseen tuot? Mä oon vahva luistelee ja näen peli ihan hyvin, niin kovan työnteon kautta yritän tehdä itselle ja kenttäkaverille tontteja. Et luistelun kautta paljon. Kuinka paljon sulla on tietoa ennakkoon Mestiksestä sarjana ja Kiekko Vantaasta organisaation? No Mestiksestä ei hirveästi tiedä, vähän varmaan isompaa kaveria tulee vastaan ja Kiekko Vantaasta on kuullut, että on hyvä paikka nuorelle kehittyä ja mennä eteenpäin uralla. No ensimmäistä päivää tässä Kiekko Vantaan pelaajana on tutustumassa paikkoihin, miltä fasiliteetit näin ensisilmäyksellä vaikuttaa? Puitteet näyttää tosi hyviltä, että täällä on varmaan hyvä reenata ja viedä itseensä eteenpäin ja kehittää heikkouksia. Minkälaisia tavoitteita sulla tuohon henkilökohtaisesti ensimmäiseen mestiskauteen on? No yritän ottaa heti iso rooli siitä ja tuoda niitä omia vahvuuksia tuonne miesten peleihin ja näyttää mitä osaa. Sullakin plussin junioriputki käyty läpi. Miksi sieltä tulee niin hyviä pelaajia vuodesta toiseen? No siellä panostetaan tosi paljon siihen niin kuin yksilöön ja viedään luisteluun ja kaikki ominaisuuksia eteenpäin. Ja yleensä Espoossa on hyvät joukkueetkin, niin siellä on hyvässä joukkueessa sitten hyvä niin kuin erottautua ja mennä eteenpäin. No sulta sieltä löytyy CSM-mestaruuksia ja BSM-stä myöskin menestystä. Mikä on toistaiseksi se ikimuistoisin kausi? No, ehkä nyt päällimmäisenä on toi viime kausi, mutta kyllä varmaan ne CSM-kullat, niin ne on ehkä parhaimmat muistot plussista. Kiitos ja tervetuloa Kiekko Vantaaseen. Kiitos.